Hei kaikki kryptohifistelijät! Kuvittele heräät aamulla ja kryptolompakkosi onkin pullollaan ilmaista rahaa airdropien ansiosta. Kuulostaako unelmalta? No, Crypto2Fin avulla se on mahdollista. Airdrop-maailmassa navigointi voi olla hankalaa. Mitkä niistä ovat luotettavia? Miten niihin voi osallistua? Siinä Crypto2Fi astuu kuvaan. Me olemme suomenkielinen oppaasi, joka tonkii parhaat ja tuottoisimmat airdropit puolestasi. Liity yhteisöömme ja opi salaisuudet, joilla kasvatat kryptosalkkuasi ilmaisten airdropien avulla. Me teemme työt, jotta sinun ei tarvitse. Pysy ajan tasalla uusimmista ja lupaavimmista airdropeista ja hyödynnä kaikki tilaisuudet kasvattaa varallisuuttasi. Mitä siis vielä odotat? Skannaa QR-koodi tai klikkaa alla olevaa linkkiä ja liity Crypto2Fihin jo tänään. Koska rahan tienaaminen nukkuessa ei saisi olla vain unelma.